Niinku ei oo Ai! löydössä. Ai tossa on tuossa pilarin takana piilossa joku Joo jäi. Dualeilla. homo N. Käpyvaara Ei pisti mut ihan paska. Ei Mulla ei oo mulla on asetta. pommi. Mulla ei oo asetta. Tapa se nyt saatana. Tulee selkään. 2 Joo, CT. tässä on kovin järkevää pelata ilman 2 asetta. Aivan CT. rampista. Siis oliks? Joo. Molemmat CT. Ei Monta ookaan. kertaa Niin on tuo joo ampuu. vissi. Molemmat Tapoiks mä CT. jonkun? Eiku lapa. Härska, Kyllä sillä härska. aika ovi se viimeiset tosi low. Informazione. Kuka sen Kato, tappaa viisi sen? Mitä äijä vittu? 5 kertaa, että molemmat CT ja silti empun tuohon tähtäimeen reviin. Kuka sen tappaa sen? Oi perkele. Päällä vai? Vittu se sinne on Juu, mennyt. rampissa. Jäi se. CTs bossi. Se on päässyt. Entäs me Ei molemmat? sekin. Niin se molemmat. Ihan sama. Banaanin meni monta. Mennään perään. Mennään perään. Kipul, kipul. Oot Ei. kuullut kenttää. Kävit sä eilen salla? Ei. Ok. Mä en ikinä sanonut noin kovaa edes susta päähän. Tai kuoles. Mä ajattelin nyt vähän kimpas takasin. Mä en ymmärrä miten se tolleenkin. Mikä siitä on? Okei. Ei hätkiä kaikkia tää. Nyt kyllä nyt vähän roiski sinne päivään. No, Oho. Dama. Yksi vielä oli siellä, joo. Piu. Vesiilmas. Ai vittu, yksi monsteri. On. Monster yksi. Periaatteessa Monsteri. vois mennä pihalle. ja missä toinen? Sorttaja on vitun voli. Tuleeko muita On pihalle? molemmat. Ei sulla oli. Arska tulee Mikä oli monsteri? Oi! Ihan vitun tiukka, ihan vitun tiukka. Käydään ainakin mäkkärissä. Pikseli mun näytöllä. Kävikö sä? Mä jotenkin ajattelin. No en mä kyllä käynyt, mutta Tampereella oli tänään ne avajaiset. Niin oli joo. Mä en kyllä edes muistanut tätä asiaa. Mä vaan kattelin kaikkien stoa. Vedetty räytää. Mä kehtais mennä sinne. Aika hyvät ASMR. On kyllä tosi hot. Tulee vähän kusiata tässä. Tuli vittu päästä asti. Ai tommonen. Tässä rannalla ollaan. Musta tulee ihan just ylikersantti. Tosta pikku ravissukset. Mikä pikkurapista? Vittu lorisee. Ei jatkaa suoraan. Varmaan kolmaskin midissä. Tää on pelitys. Onko Saapo kaatunut? Joo. Toi flashback oli vähän liikaa. Eli kokonaan. Mikä oli siinä ikkuna? Eiks? Joo, livahti. Livahti. Pääsikö Eiks rotta mennyt? karkuun? User in your channel. Tais mennä. Okei. Hyvää pelaamista. Sä oot hyvä oikeesti. Nyt siis oli vielä yksi. Vieläkin. Joo. Ei, ylhäällä. Ronitsi jäi. Eiku, Okei. ei jäänyt. Mikä oli Ei. toinen? Oi vittu. Joo, Joo. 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 Puskee midit läpi. Euro 2 Tulee. panoksella. V:llä. Kato tuolta valo tosta yli ja... Joo. Ja sit. No, ei toi äijä! Mikä toi ryssäkakko on? Toinen vie. No siis. Apsiin. Taloon kiipes, No ei taloon kiipes, vittu. taloon kiipes, jätteeran, No älä pitteeran, laita. pittanot, Eikä saatko trovata. Mä en trovata. Joo no hei. Ladder. 0 B. Oli kas 2 Molemmat oli alla. Molemmat A, molemmat A. Molemmat A. Molemmat Molemmat A. Ojantaa. Mikä siinä? Ojantaa. Vitun overpass. Ei voi levittää, on ihan Vittu kun bangleen, tää kyllä. pitää painaa En kyllä B missään pohjassa. yhtäkään. Päätsi siitä heti. Heti kun sanoin. Mä näin kaksi, mutta mä vaan kuulin. Mä en nähnyt oikeastaan mitään, mä olin taas valoissa vai? Mitä tuolla oli tehnyt sun elämässä, että sä ansaitset tämmöstä kohtalua? Mitä? Feikki valo. Ei se kauempana. Ihan sun erä. No on. Nyt toikin on tää. Käydä. Kaksi kanalia sit kondoin. Oi, mä jotenkin ajattelin, että toikin voi käydä. Miss vika? Ei tapaa. Ei tiedä. Saara. Vaikka toi. Late otti just klipi. HLTV-pelaajakin laitettiin tuossa mukana. Et sä vissiin ammu mua Olavi. Olavi vähän ruvapi selkään tossa.
menee loalla. Mitä täällä tapahtuu? Joo. Vittu tuli äkkäpällä. Näetkö sä yhtään mitään? Siis miten voi... Ei jumalauta. Onks toi joku vitun pyörätuolipotilas? Kädetön pyörätuoli. Miten ne voi äkkämällä ampua noin läheltä ohi noin paljon? Se ampui vaan selkään, se tuli 9 hommaa ja sitten pam kaikki seinille. Tästä. Ei sinne oo tulossa äänessä. Mä en tiedä mitä ne tekee. Palatsin päällä. Aha, On hyvä. Eikö tää vika ollut base? joo. Äänestä ihan selkeä. Joo. On mennyt jo midiin tosta hiipien koko matka. Joo, hän pääsee. Tulee en konnusta nousee. Tähän ei oo mun ongelma. Se on vähän totta kyllä toikin. Ne minis tuukee, sieltä planttaa B:lle, voittaa erän ja yes! Ehkä mulla on asettalaisissa. Missä oli? Juuri mistä sä teen noin siellä? Tonnin vessa. Perseellä. Tapa vaan Mitenkä? kaikki tosta vessoilta joka erä. No niin, joskus on tehnyt. Se ei oo nykyään mahdollista. Vittu pommitu. Ongel. Onko siinä savu? On. Haluatko ne räjäyttää tämän saapun? Jäi. Jäi. Ai! Mikä se on, Olavi? Tulkaa saalle päin. Yksi vielä. Ai. Ei vittu, se oli kana. Tulkaa nyt Valo ottaa aalle. tuolla aata. Eikä puskee midiä. Tähän pääsee Rote. On rote. saitin takana. Jäi. Toinenkö? Jäi. Jätän K-kauppias tuli laukoon monta sortista. Hemmetti kun mä saan tän pommin. Hemmetti mikä tässä nyt on vittu tää. Joku tässä nyt. Kummalle se jää? Oi! Jäi sulle! Oi perkele. Oikealla. Onno. Vittu Ai skout. ikkuna. Onko se vieläkin siellä? Sortti, Ei, sorttis. Sortti jäi. Ikkuna ei. Tulee sen jälkeen. Jaa, Mä se- räjätän tän vittuun, niin juoskaa. Joo. No ai saatana! Mä räjäytän. Ja mennään. Vittu, älkää laittako paloja. Aivan kamassa. Joo. Donitsi vika. Vika midi. Vika Onko? midi. Vika midi. On. En kuseta. No cap. Cap or facts. Mulla vittu soi musiikki kun toi pommi Ei pläntätään. vittu, mä menen kyllä. Mikä se on? Donitsi. Meni ikkunaan kai Donitsi. Ei. Menikö? Tähän mä kuulin. Mä varmaan kuulun siitä. mitään. Joo. Kapeelle. Antaa nyt ihan äijän peli. Ei ampu ihan hirveetä valkeja. Sillä oli Vittu. pommi. Vissiin. Juu. Menee vedessä. On näköinen edes rassista. Feikkivalo. Tää on osuttu sitten. Ei kun eihän täältä kuulosta Neuvotella pää. pari kertaa. Se oli laten havu. Miten sä skannaa tää? Kapari. Se meni ihan hämilleen tosta laten kamarista. Vittu äijä skannaa tosta tuo. Tää on säkkejä. Joo. Sieltä levis vittu. Sieltä levis. Tuliko lensi? Täällä. Se. Täällä näin. Kani vittu kolo. Jäi. Valo! Okei, tässä nyt taistellaan siitä Silver Elite Rankista. Hyvä valo. Mulla on just vittu todisti. En mä vittu tiedä, mä otan klippi. Tartti konnektas tuolla Kalillilla ainakin se treeni ihan